Kiitos. Ja tosiaan olen Hakoma Riitta ja tuun eksotestejä työskentelen siellä perhepalvelujen ja erityishuoltopiirin johtajana. Ja nyt tänä aamuna on tullut niin paljon hyviä asioita ja ajatuksia mieleen, että päässä kyllä käy aikamoinen kuhina. Mutta se, mihin ehkä haluaisin sanoa, niin on se, että kun olen otsikoksi laittanut toimintakulttuurin muutoksen jalkauttaminen ja aiemmissa puheenvuoroissa tuli siitä, että mitä kaikkea tämä toimintakulttuurin muutos nyt mahtaa tarkoittaakaan, niin ehkä tässä esityksessä puhun enemmän siitä strategisen johtamisen näkökulmasta tietyllä tavalla, mutta erityisesti painottaen sitä yhteistä arvomaailmaa, yhteisiä tavoitteita ja sitä asiakkaan näkökulmaa. Ja se, miksi ehkä meillä on jouduttu paljon tätä jumppaamaan, eli mehän ollaan niin kuin yli 7 vuotta tätä jumppaa jo tehty, niin syy siihen varmaan on se, että meillä on hyvin niin kuin voimakkaasti tai suuresti, vahvasti rakenteellisesti integroitunut organisaatio, ja meidän perhepalvelut on varmaan yksi niistä meidän vastuu- ja tulosalueista, joka on kaikista voimakkaimmin integroitunut. Et meillä on perhepalveluissa kuitenkin ihan lapsiperheiden peruspalvelut, siellä on oppilashuolto, siellä on koulu- ja opiskeluterveydenhuolto, siellä on neuvolat, siellä on lapsioikeus, alle 18-vuotiaiden mielenterveys- ja päihdepalvelut, lastensuojelu. Eli hyvin, hyvin voimakkaasti ja hyvin erilaisista toimintakulttuureista, niin kuin historiallisesti käsin laitettu yhteen. Eli sitä jumppaamista oikeasti sen yhteisen tavoitteen eteen on jouduttu tekemään. Ja nyt tämä varmaan tämä minun esitys koskee niin kuin tavallaan koko organisaatiotasoa, ei ainoastaan lasten ja nuorten palveluita. Mutta meidän näkökulmasta se toimintakulttuurin muutos on aina tarvelähtöistä. Siihen on joku syy, miksi sitä tehdään, ja äsken varmaan kerroin meille sen tärkeän syyn. Eli me ollaan niin integroitu järjestelmä ja on paljon erilaisia toimintayksiköitä saman tulosalueen alla. Se täytyy olla jatkuva prosessi. Siitäkin minusta täällä on jo puhuttu, että se ei niin kuin onnistu sillä, että me pidetään joku sessio ja kerrotaan, että näitä pitäisi mennä tai pohditaan vähän tätä asiaa yhdessä, vaan sitä puhetta pitää ylläpitää ihan jatkuvasti, aivan koko aika. Sitä ei voi lopettaa koskaan. Markku varmaan viittasi siihen puheen ylläpitämiseen, ja se on kyllä todella tärkeä asia. Se vaatii ylimmän johdon päätöksen ja sitoutumisen ja sen täällä puhutun innostumisen asiasta. Siinä täytyy olla niin kuin innostunut. Niitä tulisieluja, niin kuin Maria-Kaisa viittasi, niin tarvitaan. Ja jotenkin sitä, itse useasti puhui sille, että ollaan valaistuneita, niin jollekin asialle sitä valaistumista, että se into pysyy yllä. Ja sitten sitä on niin kuin aina helpompi kuitenkin valuttaa myös sinne alaspäin. Se tarkoittaa myöskin sitä, että meillä on yhteinen visio ja strategia ja yhteiset arvot, mutta ne ei tuu sillä tavalla, että ne joku ylhäältä alaspäin antaa, vaan niitä pitää työstää yhdessä. Ja se tarkoittaa sitä meidän kohdalla, että meillä on niinku ylin johto lähtenyt hyvin voimakkaasti siihen työhön, että meillä on keskijohtoa ja niitä lähiesimiehiä otettu mukaan, ja meillä käydään hyvin paljon sellaista keskustelua ja niinku dialogia näistä asioista, että mihin suuntaan meidän organisaatio on matkalla, että mitä me niinku halutaan, mikä on niinku se meidän yhteinen tahtotila. Ja se niinku auttaa tietenkin siihen, että meille tulee niinku vähän semmoinen mehenki ja katsotaan sinne samaa suuntaa. Ja pystytään viemään niitä asioita eteenpäin. Ja niin kuin tuossa alhaalla on maininnut, se ei semmoinen yhteinen sparraaminen. Ja sitäkin täytyy tehdä jatkuvasti. Että sekään ei ole vaan semmoinen kertaistunto, että useamman kerran vuodessa meidän esimiehille esimerkiksi on tämmöisiä sparrauspäiviä, missä sitä yhteistä näkyä ja sitä yhteistä tahtotilaa aina hiotaan eteenpäin. Ja myöskin se, että esimiehet saa toisistaan tukea eri tulosalueilla ja eri tulosyksiköissä. Ja se pitää tulla myöskin sieltä ylimmältä johdolta niin kuin se
tuki sinne esimiehille. Ja se, mikä on tietenkin tärkeää, niin on se, että asiakkaat on mukana tässä kehittämistyössä, että he ovat kuitenkin niitä asiantuntijoita, jotka tietävät, että minkälaiset palvelut heitä parhaiten missäkin tilanteessa auttaa. No, se, että olen laittanut tuohon sitä, että keskijohdon sitoutumista tarvitaan, niin se on ehkä kaikkein oleellisinta hyvin pitkälle. Et keskijohto on kuitenkin se, joka on niinku lähempänä siellä sit jo sitä asiakastyön pintaa, niitä lähiesimiehiä siinä päivittäisessä työssä, niin heidän sitoutuminen on kyllä A ja O. Ja sitä aikaa ja tilaa sille keskustelulle tarvitaan, että mitä se koko organisaation visio tarkoittaa siinä minun päivittäisessä työssä. Että okei, minun tulee tuolla myöhemmin semmoinen kalvo, missä näkyy niin kuin Eksoten tämänhetkinen visio. Niin mitä se tarkoittaa minulle tänä päivänä minun työssä. Ja tavallaan se pohdinta pitää niin kuin käydä joka tasolla ja jokaisen työntekijän. Että mitä se tarkoittaa tänä päivänä, mitä ne meidän arvot tarkoittaa tänä päivänä minun työssä. Meidän pitää luottaa toisiimme ja siihen yhteiseen visioon. Et meistä ei yksinään ole kukaan sateentekijä. Et me tarvitaan sitä toista ammattilaista. Meidän pitää luottaa, että jos sinä sanot, että minun näkökulmasta tässä kohtaa tämä asia on näin, niin minun pitää luottaa siihen, että okei, hän tietää, hän on niin kuin handlaa tämän osan, ja sitten minä annan sen oman näkemykseni, ja että se meidän yhteinen työ edistyy siitä. Ja sitten tietenkin jatkuvaa seurantaa ja arviointia tarvitaan ja mittarit niille työlle. Ja se, mitä ollaan koitettu rakentaa, niin on se, että meidän mittarit olisivat semmoisia integraatiomittareita. Ihan kaikilta tosin ei varmaan olla onnistuttu ja parempaa pitää vielä pystyä, mutta se on semmoinen, mitä jatkuvasti sitten koitetaan kehittää, että ne mittaisi todellisesti sitä integraatiota. Tässä on meidän toimitusjohtajan yksi slaidi, mitä hän mielellään esittelee. Eli me puhutaan paljon ja ollaan suomalaisessa yhteiskunnassa puhuttu monta kymmentä vuotta asiakaslähtöisyydestä tai asiakaskeskeisyydestä, mutta ihan noin oikeasti ja todellisesti niin ollaan kyllä oltu siitä vielä aika kaukana, että organisaatiolähtöistä meidän palvelut hyvin pitkälti ovat olleet. Ja tässä on sitten toimitusjohtaja erotellut hieman sitä, että mitä ehkä se on tänään ja mitä meidän tulevaisuus, sote- ja maakuntauudistuskin tuo tullessansa, miten se pitäisi olla. Ja tärkeintä varmaan on se arvon tuottaminen sinne asiakkaille. Että kaikessa, mitä me tehdään, niin pitäisi olla se näkökulma, että mitä arvoa se tuottaa sinne asiakkaalle. Ja sitä kautta meille myöskin selkenee se, että kannattaako sitä tehdä vai ei. No, tässä on sitten ihan pikaisesti vilautettuna Eksoten arvot. Eli tämän reilun 7 vuoden aikana me ollaan keretty näitä jo muuttaa, ja tuolla näette nyt vasemmassa reunassa meidän vanhat. Ja sitten todettiin, että mitä ne kertoo, mitä ne ei ole niinku konkreettisia. Et me puhutaan hyvin helposti, ne on kauniita sanoja, asiakaslähtöisyys, vastuullisuus, avoimuus, oikeudenmukaisuus. Mutta mitä ne tarkoittaa siinä arjessa ja siinä työssä, ja sitä kautta sitten yhteisesti on hiottu nämä uudet arvot. Eli tahdotaan tehdä yhdessä asiakkaan kanssa. Niin kuin aikaisemmin tuossa sanoin, niin asiakas on kuitenkin se, joka tietää parhaiten sen, että minkälaista palvelua hän tarvitsee. Meillä on halu ottaa vastuuta siitä työstä, mitä me tehdään. Pyritään mutkattomaan vuorovaikutukseen niin ammattilaiset keskenämme kuin siinä asiakkaan, kansalaisen kanssakin. Ja meillä on rohkeus uudistua, tehdä asioita toisin, katsoa asioita toisin. Ja siinä näkyy nyt sitten meidän yhteisesti hiottu visio, eli toimintakykyisenä kotona. Ja tämä tarkoittaa, puhutaan myös mistä ikäryhmästä, mistä asiakaskunnastahtoja. Niin tämä sama pätee, että jokainen voisi omassa kodissaan mahdollisimman hyvinvoivana ja toimintakykyisenä
olla ihan niin kauan kuin se suinkin on mahdollista. Sitten tuossa alhaalla näette noita asioita, mitkä on joitakin niistä asioista, mitä tarvii tehdä, jotta se toimintakykyisenä kotona visio täyttyisi. No se, mitä sitten tehtiin siinä kohtaa, että meidän noi tulosalueet ja yksiköt, ihan toimintayksiköt, työyksiköt, ihan sinne arkipäivän niin kuin asiakastasolle asti, niin on käyneet miettimään sitä, että miten ne tavoitteet niin kuin määritellään siellä jokaisessa yksikössä ja mitä ne tarkoittaa sen meidän arkityön kannalta. Niin tässä on esimerkiksi yksi malli, mitä on käytetty. Ei varmaan kaikki meidän vastuu- ja tulosalueet ole käyttänyt samanlaisia malleja, mutta tässä on yksi malli, mikä on lainattu tuolta kehitysvammaisten palvelusäätiöltä. Eli hyvin jotenkin silleen simppelisti yksinkertaiset 5 askelta. Et mitä me ollaan yritetty siellä arkipäivässä, mitä me ollaan yritetty tehdä niiden asiakkaiden eteen ja potilaiden eteen ja mitä ne on ehkä tuottanut tulosta, että mitä ollaan opittu. Onko siellä sellaisia asioita, mihin ollaan siinä tekemisessä oltu tyytyväisiä? Onko jotain asioita, mitkä nähdään jo, että pieleen on mennyt? Onko jotain, mistä ollaan huolestuneita? Ja sitten niiden tietojen perusteella, kun sitä on analysoitu hieman sitä sen hetkistä tekemistä, niin mietitään, että mitä tehdään seuraavaksi. Ja tämä oli aika toimiva malli työstää näitä tavoitteita niissä yksiköissä. Eli ihan puhutaan vaikka jostain asumisyksiköistä tai päiväaikaisen toiminnan yksiköistä tai ihan mistä vaan. Niin nämä oli aika niin kuin, jotenkin semmoiset järkeen käypät kysymykset työntekijöille ja niitä oli kohtuullisen helppo lähteä pohtimaan. No, tässä on sitten yksi malli kanssa. Nyt älkää ihan hirveästi kiinnittäkö huomiota näihin, että mitä täällä laatikoissa lukee, koska tämä on nyt vaan meidän organisaation yhdestä tulosyksiköstä otettu, että tämä ei tarkoita, että tämä on esimerkiksi perhepalveluista otettu. Mutta tämä on niinku se malli, millä sitä asiaa tehtiin. Et siellä ylätasolla koko aika se, niinku ne eksoten tavoitteet, se strategisen johtamisen ajatus ja se ylimmän johdon näkökulma ja sitoutuminen. Ja sitten sitä lähdetään niinku juoksuttaa alaspäin. Eli vastuualueet tekee sen saman, mitä tämä tarkoittaa meillä. Tulosalueet tekee sen saman, mitä tämä tarkoittaa meidän arkipäivässä. Tulosyksiköt tekee sen saman, että mitä tämä tarkoittaa meidän arkipäivässä ja vielä siihen toimintayksiköihin asti. Että mitä nämä tavoitteet, mihin me pyritään, mitä se tarkoittaa, että mennään samaan suuntaan. Ja täällä näkyy se meidän visio sitten. Eli koko organisaatio menee sinne samaan. Ja se, mikä on ehkä tärkeintä, niin on se, että me pidetään koko aika tuolla ylhäällä mielessä toi tähtönen. Ja se asiakas on se meidän tähtönen. Se on niinku juttu, mikä ei voi unohtua hetkeksikään. Mitä varten myös sitä työtä tehdään, mitä varten tämä laskarrellaan ylipäänsä. Se on se asiakas. Ja sitten ne meidän yhteiset arvot siellä. Muistissa koko aika ja sitten on niitä tavoitteita lähdetty hiomaan. No tässä on vielä samalla idealla sitten, että meillä on niin kuin nelikentästä katsottu ihan samalla tavalla, että ihmiset ja osaaminen ja siellä on sitten talous ja muut vastaavat. Ja nyt nuo arvot on tuonne vaan kirjoitettu tuollaisina erillisinä lauseina tuonne ylös, että ne muistetaan ja edelleen se tähtöinen. Ja mietitty, että mitä ne on ne mittarit, että okei, eksote on innostava ja vetovoimainen työpaikka. Milläs myös sitä mitataan? Sitten vastuualueet, tulosalueet. Kaikki katsoo taas samalla tavalla alaspäin kuin tuossa äskeisessäkin. Et katsotaan, että mennään samaan suuntaan, mitä se tarkoittaa meidän toiminnassa. Ja sitten on mietitty niitä riskejä. Et miksi se ei mahdollisesti toteutus, mitä pitäisi tehdä, jotta ne riskit eivät sitten aktivoidu. Ja tämä on nyt ihan vilautan teille aika pikaisesti, koska meiltä on pyydetty lyhyitä alustuksia.
niin pikaisesti sitten, että tässä on asiakaslähtöiset palvelut ja prosessit ja sitten se talous ja tuloksellisuus ihan samalla tavalla viety eteenpäin. Ja varmaan se, mitä Niko haluaisin viestittää, niin on se, että ainut keino varmistaa sitä, että se meidän asiakastyö kulkee Niko tuonne suuntaan sille, että se tähtöinen oikeasti pidetään siellä mielessä, niin on minun mielestä hyvin pitkälti tämän tyyppinen toimintatapa. Että meidän on niinku saatava kaikki meidän osaset, ollaan myös minkälainen osa siinä organisaatiossa tahtoja, niin katsomaan ja oivaltamaan se, että mikä se meidän ydintehtävä on. Ja se on niinku ainut keino. Ja on hyvä kuvata sitä visuaalisesti. Ja meistä tämä on ollut hyvä, että me kuljetaan sinne samaan suuntaan. Niin se on tuottanut tulosta. Ja kuten meidän toimitusjohtaja aina sanoo, niin tärkeintä on luottamus. Ja itse lisäisin siihen vielä, että se samaa suuntaa soutaminen. Sitten ehkä päästään sinne pisteeseen. Mutta kiitos. Jatketaan sitten tästäkin keskustelua hetken päästä, mutta vaihdetaan mikrofoneja ja otetaan sitten Miiraa. No saa kysyä. Mä tuon tän. Teillä oli se kuva, jossa näkyy niin kuin se, jotenkin se kotona asuminen, ja sä totesitkin, että tämä ei ole ainoastaan perhepalveluiden näkökulmasta, aivan, vaan koko teidän palveluiden näkökulmasta, niin siellä vilahti asiakasohjaus ja kiireellisten palveluiden järjestäminen. Oletteko te jotenkin niin kuin geneerisesti järjestäneet siis samantyyppisen palveluprosessin tai samat jopa yhteiset palvelut niin kuin muiden, jos ajatellaan ikäkaarimallia, niin muiden asiakasryhmien vaikka ikäihmisten kanssa? No kyllä ne aika pitkälti sillä samalla mallilla menee. Et kyllä ne on niinku jotenkin sitä, että se olisi niinku se meidän järjestelmä semmoinen joustava ja niinku tavallaan se toimivuus riippumatta siitä, että mihin ikäryhmään siihen kuulut, mikä se sinun palvelutarve on, että me mentäisiin niinku sillä samalla mallilla, niin kyllä siihen on pyritty. Joo.